Kiekkaista hakeneet ja meillä on illan vieraana yhdistyksen varapuheenjohtaja Jan Markku Siula, psykiatrian erikoislääkäri tässä, olkaas hyvä. Ja sitten aiheena on tämä valaistuksen punainen lanka, aihe, joka on kuulla ajankohtainen aina meille ihmisille tässä. Että ole hyvä Markku, olette. Okei. Sitten kun mä pidin, tässä on osa niin samoja, mutta silti tämä on varmaan taas ihan erilainen silti tämä kerta. Ja tämähän on mahdoton tämä aihe. Ja sen takia niin tämähän on niin kiintoisa, sen takia sitä kai pitää aina pitää. No otan lisää muutamia, mä aloitan sen vaikka tuolla. Niin tämä on kaikkein vähiten strukturoitu, eli tämä saattaa mennä vähän sinne tänne teidän kommenttien mukaisesti ja vähän siitäkin, että mä en mene niin selkeästi alusta loppuun, vaan menen pikkusen eri lailla. Tosta voisi vaikka alkaa. And here we already get into the essence before I've explained anything. Ehkä mä aina lyhyesti käännän. Ei näitä ole kuin pari minuuttia yhteensä näitä videoita, että sen pidemmän, että näin niin katsotakaan. Ja täällä me olemme, tämähän on Eckhart Tolle, joka teki muuhun suuren vaikutuksen yllättäen sen kirjani lähetti tämä, mehän mennään muista kenenkään nimiä, joka nyt Teurasku vaimo. Äkki jostain ihmesyystä lähetti mulle ja se sattui hyvään saumaan, se vaikutti hirveästi. Niin hän sanoi tässä muutaman sekunnin pätkässä, että täällä me olemme jo nyt siinä olennaisessa tällä hetkellä, ennen kuin mä itse tässä olen edes ennättänyt ruveta selittämään jotakin. Eli se olennainen on jo tässä, ei se tästä enää parane. Ja The essence of this gathering is here every minute. I'm not built on jokainen minuutti täällä. up to the climax, the final explanation that you're going to receive at the end tomorrow evening. Niin, että hän ei rakenna mitään semmoista, joka kohoaisi sen seuraavan illan loppuun saakka mennessä, vaan se olennainen on koko ajan tässä mukana. It's already, the essence is contained here every moment. Ja se oli näin lyhyt. Se essenssi on joka hetki siinä mukana ja siitä ei jutut selkene. Loogisia sanailmaisuja voi kyllä löytää, mutta ne on aina vain samasta asiasta joka tapauksessa. Ja tuossa on Tollelta, otetaan saman tien tuo pieni pätkä kanssa, että täällä istuminen voi olla aika frustroivaa. And to sit here is a little bit frustrating for the thinking mind. Nimenomaan ajatteluun. Because our gathering is not thought-based and is not meant to add to the accumulated content of your mind. Joo, koska on täysin ajattelun ulkopuolella se, mitä mä koitan puhua tässä koko ajan. Ja se lisääntyy niin helposti, me ruvetaan ajattelemaan jotain. More than enough knowledge. Meillä on jo tarpeeksi tietoa. More than enough noise. Ja tarpeeksi hälinää omassa päässä. Netti on tuonut jokaisen purun. Me voidaan satoja puruja, menneitä ja nykyisiäkin nähdä netistä. Sehän on muuttunut täysin. Ja siinä suhteessa
hän niin varmaan teki kuitenkin, niin tämä paraporukka on katsonut niin paljon nettiä, että tavallaanhan ette enää koskaan löydä mistään mitään uutta. Pelkästään sama asia toisin ja viidensin ja tuhansin eri tavoin sanottuna. Ja että siinä suhteessa ei tässäkään ole yhtään mitään uutta näissä sanoissa sinänsä. Mutta tämä on mun elämä ja mun todellisuuteni tässä, joka on se ainut todellisuus, jossa mä elän ja josta mä koitan puhua. Ja joka on jotain äärimmäisen ihmeellistä rajatonta subjektin ja objektin niin tietyssä mielessä katoamista. Mä sanon tietyssä mielessä yhtymistä. Me mennään tuohon takaisin tähän. Startataan tuosta. Lopettiko tämä nyt toimintansa? Se on mun kännykkä, joka piippas, mä katkainen sitä. Mutta siis Eikä tämä toimii. Eikä se ole telepaattisesti yhteydessä mun kännykkä vaan. Tuskin. No mä ei sun näin lähellä. No niin, nyt se rupesi toimimaan. Joo. Joo. Elikkä mistä valaistuneen tuntee? Tämähän oli Morris Wood. Se oli jotain siinä just 1900, jolloin hän tätä kriteeristöä teki, jonka mä näytin viimeksi. Mistä saattaisi tuntea valaistuneen? Ensin mun tulee mieleen tietysti tämä mun yhdessä zen-buddhistin kritiikissä, jossa mä kirjoitin, mistä zen-buddhistin tuntee. Ja zen-buddhistin tuntee siitä, ettei hänessä ole mitään tunnusmerkkiä, josta hänet tuntisi. Kosmisen tajunnan tunnusmerkkejä. Joulukin korotulla jostain. Subjektiivisesti koettu valo. Ne on, jos ruvettaisiin oikein miettimään, mitä nuo on, niin ne on aika epämääräisiä. Pelastumisen tunne, älyllinen valaistuminen, se on kanssa sinänsä niin nimittäin se mitä valaistuminen on, niin sehän tietysti on joka ainoalla kertaa, että eihän siellä koskaan löydy mitään yhteiskunnallista, eikä me koskaan saada selville toisesta edes oikeastaan mitä loppujen lopuksi tarkoitetaan valaistumisella, ja se joka sanoo olevansa valaistunut, ne ei koskaan tule tietämään mitä se on, eikä se tule tietämään koskaan mitä toisella valaistuneella tapahtuu. Ei ole olemassa sellaista yhteismittaa, jolla sen mittaisi, kuka on valaistunut ja kuka ei. Siinä suhteessahan tämä on loistavan harhaanjohtava länsimaisen ihmisen mieltä, koska näiden kriteerien pohjalta me yritetään luokittaa jotakin, valaistunut, ei valaistunut. Ja siinä suhteessa tämä on älylle yksi ansa vaan sinänsä. Eli enemmänhän tämä kertoo ihmisen suhteesta toisiin ihmisiin, ja se on taas hyvin paljon, joka on myös luonnekysymys. Eli tämä ei suinkaan mittaa ajallista, niin ajatonta, vaan tämä mittaa ajallisia ominaisuuksia ja niitä persoonallisia lahjoja, mitä itse kukin on saanut. Eikä sitä olennaista, joka aina pakenee kaikki määritelmät. Kuoleman pelon katoaminen. Niin. Ja nämäkin on näitä, että kuka sitten uskoo, kuka siihen ei. Orvo aikoinaan sanoi, Orvo on mahtavin ihminen, minkä mä oon tavannut, ja Orvosta mä aina niin kuin puhun. Niin Orvohan sanoi siitä, kun mä kysyin, että jatkuuko se tila, mä puhuin, kun Orvo puhui valaistumiskokemuksestaan, niin Orvo sanoi, että kuka minun viittisi silloin katsoa, kun minä vaan itkisi onnesta. Elikkä Orvokaan siinä koko ajan ollut. Ja joka tapauksessa niin meidän fysiikka, niin me taistellaan joka tapauksessa sen kanssa, kaikkien sairauksia ja muiden kanssa, ja turhaudutaan ja ollaan vihaisia ja muuta. Ja Orvo sanoi kuolemasta kyllä, että ei hän kuolemaa pelkää, mutta kuolemista hän pelkää.
No tietysti kuolemahan ei voi pelätä, kun emme tiedetä mitä se on. Ja kuolemista tietysti minäkin pelkään. Lääkärinä tietysti myös nähnyt, kuinka et se ei ole kovin hauskaa. Synnin tunnon katoamiseenkaan, niin oikeastaan mä luulen, että ne, jotka puhuu valaistuksesta, niin painavat omasta mielestään pois synnin tunnot. Joku varmaan voikin olla semmoinen, ties juuri Jeesusta, Buddha ja muut. Synnin tunnosta ei kaikkein helpommin synnin tunnosta pääsee eroon niin, että sanoo, että mä oon päässyt eroon siitä. Mutta taaskaan mä en oikein psykiatrina sitä usko. Heräämisen äkillisyyshän on yksi kriteeri. Sehän Krishnamurti, joka on merkittävin ihminen ollut mulle sen tietojen kautta, joka aivan ratkaisevasti vaikutti muuhun 20-21-vuotiaana, niin se äkillisyyshän kanssa tulee esiin siinä, ja zen-buddhismissahan se on vallankin äkillisyys. Äkkiä tajuaa kaiken. No, vanha toinen ja kolmas guru Orvohan taas siis sanoi, että se voi olla äkillistä, vähittäistä, se mitä tapahtuu, mutta taaskin se olennainen, niin ehkä kerkiä niihin Orvokalvoihin, missä tätä asiaa otetaan, ehkä en. Aikaisemmat ominaisuudet tietysti. Tämä on musta se kaikkein vaikuttavin. Älyllinen, moraalinen ja fyysinen, että siinä suhteessa meillä ei ole oikein muita kriteereitä kuin tämä tämmöinen ulkoinen luonnonlahjat, jotka on saanut niin, että on hirveän fiksu ja hieno ja toisia kuunteleva. Mutta eihän se vielä mitään muuta todista kuin, että sehän voi olla täys perkele. Jos ajattelette sitä paholaisen hahmoa läpi kulttuuria, sehän on kaikkein fiksuin, kaikkein sujuvin, kaikkein kohteliain, kaikkein eniten käytöstavat hallitseva, mitä miellyttävin herrasmies. Ja silti juuri siinä kiteytyy se joku, joka on täysin pienemmä. Ja siinä suhteessa on paholaisen kuva vallankin, kun se menee läpi aikakausien ja kulttuurien, niin se kertoo hyvin paljon jo siitä, ettei mikään ulkoinen käytös ole vielä mistään toista. Siinä voi olla hieno ihminen ja siinä voi olla myöskin täysperkeä. Valaistuksen ikävuosi, se on kiintoisa, siitä on seuraava kalvo. No, miehiä ja naisia voimakkaasti puoleensa vetävä lisääntynyt sarmi. Kyllä varmasti valaistuskin tai voimakkaat sisäiset kokemukset omansa tekee, mutta kriteeristö on kriteeristö ja siinä suhteessa on harhaa. No niin, sitten niin tässä tämä ikäkausi on sinänsä kiintoisa. Hän laskeskeli niistä, joita hän itse katsoi, että on saanut valaistuksen, että missä ikäkaudessa tapahtuu se yleisimmin. Ja mä katselin kerran semmoista kirjaa, mä en ole löytänyt sitä enää sen jälkeen. Sen nimi oli Luovuus ja ikä. Ja suunnilleen uusien uskontojen perustajat, ne menee kaikki, melkein kaikki tähän 30 ja 40 nippuun. Ja siinä yleensä useimmat ihmiset sen suurimman oivalluksensa saa ja pystyy lanseeraamaan sen maailmalle. Mä oon itse 65 jo, että tämä produktiivinen aika on kyllä jo kaukana takana. Mutta hirveän paljon se justiin tuohon latautuu. No sitten joitain näistä ja näiden sanomisista toisistaan. Eli ihan yhtä fiksusti puhuvia, vain eri tavoin puhuviahan tietysti internetistähän bongaa. Muutamassa tunnissa on useita kymmeniä bongannut, jotka puhuu ihan samasta asiasta. Ja muutaman päivän jälkeen on muutamia satoja löytänyt. Ja tässä, jos mä nyt puhun 3-4, niin se nyt on siinä suhteessa, se ei ole mitenkään sen erikoisempaa. Ne on vaan mun tielleni tullut, mutta sitten muutamat sadat muut on sitten teidän tielle tullut. Ja te olette heiltä jo kuulleet sen kaiken, mikä täällä on.
Tämähän on mielenkiintoinen siinä suhteessa, että tämä kaverihan olisi mitä helpoin täysin tuomita. Siis sehän on aggressiivinen, haukkuva, projektiivinen tyyppi, mikä tahansa. Ja silti taas, kun sillä toisella korvalla kuuntelee, mitä hän sanoo, niin silloin niin taas toisaalta me tietysti mielessä voin sen alle kirjoittaa. Ihminen luo itse tarkoituksen, ja se joki, joka on olennaista, on kaikkien tarkoitusten tuolla puolella. Emme ole luotu suurempaa tarkoitusta varten kuin kärpäset ja moskiitot. Kysyjä sanoo, näytätte tuhoavan kaiken, mitä muut opettajat ovat sanoneet. Ja tämä musta on ihan sinänsä fiksusti sanottu. Minua ei kiinnosta kumota, mitä muut ovat sanoneet, vaan kumota se, mitä itse sanon. Tarkemmin sanoen, koetan estää sen, mitä itse olet tekemässä sanomisistani. Siksi puheeni kuulostaa muista ristiriitaiselta. Tämä sama idea mulleni tulee assosiaatio Carl Gustav Jungiin, joka sanoi, että nämä asiat täytyy selittää moniselitteisesti, koska jos ne selittää yksiselitteisesti, niin se antaa ihan väärän kuvan. Se antaa aivan liian kapean kuvan. Ja tässä on oikeastaan se, mihin mä pyrin. Mä en tiedä, miten mä onnistun teidän suhteen. Eli mä pyrin sen, mitä mä sanon edellisessä lauseessa, niin mä pyrin kumoamaan sen toisessa lauseessa. Eli saamaan teidän sen kaltaiseen umpikujatilanteeseen, josta te ette pääsisi ulos. No sitä mä en onnistu tietystikään tekemään, mutta se on mun tarkoitukseni. Koska kuitenkin me länsimaisena ihmisinä yritetään löytää tie sen älyn avulla. Tuossa on tommonen informaatiopala ja tässä on tommonen. Eikä tällä ole mitään tekemistä sen kanssa, joka on se olennaisin. Ja Orvo on, jos mä nyt ennätän sinne, niin hän on sanonut hienosti, mikä se mahdollisuus on omalla tavallaan. Mutta nämä kaikki sanoo sen tietynlainen. No tämä on ihan fiksusti kyllä sanottu, ja tämä on, olen pakotettu kuulemistavan vuoksi aina mitätöimään ensimmäisen lausumani. Ja toisen kolmannella päämääräni ei ole joku mukava dialektinen väite, vaan kaiken ilmaistavissa olevan täydellinen kieltäminen. Tämä mies kuulostaa kieltää ja aggressiivisella tavalla kanssa. Mitä tahansa koetatkaan saada irti sanomisista, niin se ei ole sitä. Eikä kun tarvitse muuttaa kuin vähän sävyä tässä, niin mä allekirjoitan sen niin, että just tätä mä koitan tässä harrastaa. Koska mä puhun täysin logiikan ulkopuolella olevasta. Mulle henkilökohtaisesti kaikkein olennaisimmasta asiasta täällä elämässä. Tietystä rajattomuudesta. Ja jos mä liikaa viivyn loogisissa juoksutteluissa, niin niistä voi saada sen kuvan, että silloin logiikalla pääsee johonkin. Logiikalla pääsee kunnolla umpikujaan, niin sitten kun on niin umpikujas, että logiikka itse toteaa, ettei siitä pääse mihinkään, silloin siitä pääsee. Jiddu Krishnamurti. Tämä on Krishnamurtin olennaisin, joka vaikutti muuhun aikoinaan, tämä lause. Mä oon yrittänyt hakea sitä jälkeenpäin. Orvohan sanoi näitä Karpiota ja Puolennetta tanssitytöiksi, kun niillä oli tanssikoulu. Hehän käänsivät nämä suomeksi nämä kirjat, nämä Krishnamurtin kirjat. Ja mä muistin, mutta en ole pystynyt löytämään sieltä, mutta se toistui, tämä Krishnamurtin sanonta siellä. Ja se tapahtui suunnilleen mulle, siis 21-vuotiaana, se oma käännekohta. Ja se oli nimenomaan, mä luin kellarikämpässä Krishnamurtin yhtä niistä kirjoista, kun mä etsin tien viittaa totuuteen, mihin päin lähtisi. Ja silloin, sitten mä taas tulin tohon. Ja mä jäin tuijottamaan lausetta ja pang, se oli siinä. Sen hetken jälkeen ei mikään uskonto ja uskonnon vastustamisuskonto ole enää voinut sitoa. Tämä vapautti mut kerralla. Se oli hyvin voimakas tapahtuma ja mä olin viikkokaupalla erittäin rasittava läheisille, koska mä yritin selittää jotakin semmoista, mitä
ei sitä voinut muille selittää. Sen mä opin taas vasta paljon myöhemmin. Joo, mä tuijotin niitä, ja kun aina on yksi, joka sanoo tonne ja toinen tänne, ja olikohan toi, mä oon saattanut ottaa toi jopa Raamatusta, kun huudetaan, että katsokaa tuolla se Jeesus on, niin älkää menkö sinne, älkää käykö perässä, sillä minä olen sisäisesti teissä, niin kuin Orvo luonnetti Jeesuksen sanomaan. Jolloin joka ainut suuntaviitta on valhe. Ja Krishnamurtillahan on yksi kirja, jonka nimi on Totuus on tietöntä maata. Jos siellä näkee yhdenkin suuntaviitan, niin siellä ei ole enää totuus. Kummallista siitä on, että kaikki ne totuusviitat pitää kokea läpi ennen kuin se tajuaa. Niinpä. Se pitää lyödä päänsä niin kerta kaikkiaan perusteellisesti sinne, että tajuaa, ettei tajua. Joo. Joo, no mielipiteitä Jiddu Krishnamurtista. Äskeinen UG Krishnamurti, joka oli tossa, niin sanoi Jiddu Krishnamurtista, eli tästä, joka minuun vaikutti eniten, että Freud on 20 vuosisadan petkuttaja ja Krishnamurti sen suurin huijari. Ja niin tosta samalla vielä otetaan tosta, minkä kaltainen toi on toi UG Krishnamurti. Siitä on alle minuutin pätkä. Ja se fiilis, millä hän tässä puhuu, niin kun mä oon katsonut niitä useampia YouTubesta, niin se on ihan mahdoton raivovaukko. Joskus se on, siis puhuu fiksusti ja rauhallisesti, mutta suurin osa, mihin mä oon sattunut, on semmoista aivan järjetöntä, ihan raivoamista. What nonsense it is you are talking? I am not an enlightened man, in the sense in which you use that word, not in any sense. There is no such thing as enlightenment. They cannot talk of love, compassion at all. You can fool yourself. I am not interested in freeing you from your foolishness. Why should I? I am not interested at all. The Lord says, who am I to see? Who has given me the mandate to save mankind? Nobody has. What is wrong with this mankind? You are responsible. You are the product of that. All this silly nonsense. Ja tietysti mielessähän se niin on tietysti, mutta se äkäinen ja riitelevä ja ihan mahdoton. Ja silti, niin voi sanoa, että nämä oli kaikki helpompi luokittaa aikoinaan, ja mitä enemmän vuosi on kulunut, sitä vaikeampi minun on luokittaa näistä mitään. Kaikkien läpi kulkee jokin punainen lanka omalla tavallaan silti, vaikka ne haukkuvat toisiaan. Ja ei, jos vähänkään lukee siellä, niin huomaa, että ei siellä kukaan löydy sellaista, no itse kukin nyt voi löytää sitten sen oman ainoan kurunsa. Ja mitähän mun tossa piti sanoa, en tiedä mitä. Ja niin, tuossa oli jo tolle. Mä otan vielä siitä tollesta. Mä näytin ne kaksi ja se taas, mihin mä luokittelen sen. Se, jonka mä ensimmäiseksi tollesta näen, oli ihan tolle. Eikö se ole saksaksi jotain hullua? Siis tolle vaikuttaa tässä kolmannessa katkelmassa täys mäntiltä, hullulta mieheltä. Kun se tuossa kahdessa edellisessä oli aivan fiksu. Ja mä tiedän siitä sen hyvin voimakkaasta vaikutuksesta, että siinä on se punainen lanka. Mutta katsokaa, kun hullu So kestää it's on. amazing that I have met people, spiritual seekers, who already the state of presence arises in them beautifully, but they have not been aware of the movement of pain body. And each time they lose it completely, totally identified with the pain movement, and then wake up again. Okay, it's time to meditate again.
meditation. And then it will wait for the slightest provocation. A little, the door opening. Leave me alone, can't you see I'm doing my metta meditation? For God's sake, get out. Se on jotenkin vaikuttaa pöllöltä tosiaan. Mutta että ei se tarvitse, kun tulla huonolla tai hyvällä hetkellä jonkun kurunua, niin näkee siitä ihan toisen puolen silloin. Elikkä vaikeeta vetää niitä johtopäätöksiä. No sitten. Osho. Tämä kans on Suomessa kovin tunnettu. Osho sanoo sitten Krishnamurtista, että se mitä Krishnamurti vaatii oppilaltaan on mahdotonta. Ja ihminen ei voi antaa toisille ihmisille muuta kuin älyllistä ymmärrystä ja siksi kaikki Krishnamurtin ponnistelut on olleet mahdottoman tavoittelua antamisesta ja siksi kaikki Krishnamurtin ponnistelut ovat olleet mahdottoman tavoittelua. Se mitä hän sanoo on kyllä autenttista, mutta odottaessaan kuulijoilta enemmän kuin älyllistä ymmärrystä odottaa mahdottomia. Tämä on Orvon sanonta, ja joka on yksi hyvä, joka on minusta hirveän tiiviissä muodossa, niin kuin sanottu se, mistä sä äsken viittasit ja jos tuli puhe. Elikkä hän odottaa mahdottomia. Aivan, kun me odotamme sitä mahdotonta, niin eihän ennen voi tapahtua mitään ennen kuin me olemme täysin mahdottomassa tilanteessa ja toteamme, ettei se näin käy. Orvo kirjoittaa, että sitten tämän kaiken, siis silloin kun on päätänsä lyönyt ja niin sanottuun kehitykseen on uskonut, ja aikoinaan se sanoo tuosta, no se Suomen kuuluisin puhuja, Yrjö Kallinen, niin Orvo kertoi, että buddhistien ystävissä Yrjö Kallinen puhui, kuinka persoonan huonot rajatut ominaisuudet pienenevät ja sulavat pois niin kuin kynttilä, joka sitten lopuksi katoaa ja sammuu. Ja mulle jäi mieleen se, kun Orvo sanoi, että just siinä, että siinähän ei tule ihan väärä, se ei ole minkään kehityksen tulos, se olennainen asia. Ja tässä se on aina, me voidaan niin kuvitella, että se on jonkun harjoituksen ja kehityksen tulos, ja se ei ole mikään tulos. Eli silloin kun me todetaan, että mihinkään päin ei enää päästä, ei millään harjoituksella, ei mitään, ja tajutaan, että ei ole mahdollisuutta, ja silloin se juuri on se ainoa oikea, ainoa pätevä mahdollisuus. Kielen tasolla se näyttää paradoksilta, kokemuksen tasolla se on mitä kirkkain, selkein asia. Osho vielä kritisoi tässä Krishnamurtia. Menetelmättömyys on työläin asia saavutettavaksi. No tietysti onkin, koska sitä ei koskaan saavutakaan. Koska kaikki saavuttaminen on työtä ja menetelmää jollakin menetelmällä. Ja ikään kuin se muka olisi niin, että se perustuu pitkään ponnisteluun. Eli pitkä ponnisteluhan ei johda mihinkään, mutta se olennainen kyllä perustuu pitkään ponnisteluun, koska sitten kun tajuaa, että ei pitkä ponnistelu johda mihinkään, niin silloin saattaa huomata, että on käyttänyt monta vuotta ihan hukkaan ponnistellessa, koska se olennainen tuli ilmi vasta silloin, kun ponnistelu lakkasi. Ja myöskin ponnistelun lakkaamisen yritys lakkasi. Siinä on Orvon taas tämä sanonta. Se eräällä lailla, kun toisella korvalla kuuntelee, se on tässä sanottu, mutta sanoilla tämän voi lukea just täysin toisinpäin myös. Elikkä mä voin lukea sen niin, että Osho itse on menetelmäihminen, joka vie ihmisiä harhaan menetelmällä. Ja toisaalta, kun mä kuuntelen vähän toisella lailla, niin se on kuitenkin sanottu just se olennainen asia.
Krishnamurtin oma kuvaus, miten hällä kävi valaistuminen, siis tämä ratkaisevin asia hälle, jos ei sanota vaikka valaistumiseksi. Krishnamurti koki ympäristönsä niin, että äkkiä kun hän katsoi, niin mies oli korjaamassa tietä siinä lähellä ja hän oli itse se mies. Ja miehen hakku niin oli Krishnamurti, kivi oli Krishnamurti itse. Kaikki hauraat lehdet ja puu oli Krishnamurti itse. Ja kaikki oli itse. Linnut, pölyt, meteli olivat osa häntä. Ja auto oli kulkemassa ohi. Auton ajaja oli hän, moottori ja renkaat. Kun auto eteni kauemmas, olin itse etenemässä kauemmas. Krishnamurtin omia sanoja. Ja ne tuntuu käsittämättömiltä ja se on aivan selvä, kun yhden pienen nikkauksen on itsessään tajunnut. Siinä ei ole. Tämä on paljon selkeämpää kuin se keinotekoinen subjekti-objekti-jaotelma. Ja mulla on siihen täällä yksi älyllinen harjoitus, joka on 20 vuoden aikana 2 ihmistä, mun tietääkseni, on oivaltanut siitä ja saanut sen idean, mistä siinä on kysymys, koska se on eräs älytiä. Niin. Joo. Tämä kokemushan on sitä, mitä sinä uniryhmissä opetat ihmisiä tavallaan, mutta nyt vaan laajennettuna suurempiin. Aivan, kyllä. No kyllä, kyllä, koska uniryhmissä on se idea, joka tämä kultaa sieltä läpi, mutta siellähän mä en ole tämän kaltainen paasaava ideologi, vaan se uniryhmähän, siis se on siitä hieno, että se on ideologia-neutraali. Se prosessi, se käy kaikille ja kaikilla motivaatiotasoilla, jotka haluaa sinne tulla siinä suhteessa, mutta ja jotkuthan ei sen ihmeemmin muuta kuin opeta unia, mutta mulla aina kuultaa tämä sama sieltä läpi. Se on eräs välivaihe jonnekin paljon syvemmälle ja nyt tällä kertaa mä saan puhua suoraan sydämenkylyydestä siitä, joka on kaikkein olennaista. Mun ei tarvitse laittaa uniprosessin verhoa tähän väliin. Se on se läsnäolokokemus on tuo just, niin. Kun pääsee se, kun mä harjoitan hypnoosista sitä, ei auta se harjoittelu. 1-2 vaan, aina tulee hetkittäin. Niin. Se läsnäolon kokemus, se on just tuota. Niin, tunnistat jotain siitä. Niin. Okei, no sitten, kun Krishnamurti hajotti tähtijärjestön 2. tai 3. päivä elokuuta, sitten mä oon nähnyt 2 päivämäärää, niin silloin hän totesi tämän just, että totuus on tietyttä maata, joka sitten on niin kirjaksikin tuli. Ja ei voi päästä mitään polkuahan sinne ei vie, ei pienintäkään polkua. Ja se on täysin saavuttamaton. Mä otin tämän suomalaisen tähtilehden tekstin. Se käytti muotoa vielä organoituna. Tämä on vuonna 1929 syksyllä suomalaisesta tähtilehdestä, joka oli siis teosofien niin voimakkaasti levinnyt lehti täälläkin. Tämä oli teosofian kulta-aikaa ennen kuin Krishnamurti hajotti tämä tähtijärjestö, joka oli teosofia. Niin siellä oli vielä vanhahtava muoto organoituna, mutta mä oon laittanut tähän sen suoraan. Mutta nämä pitäisi olla Krishnamurtin sanoja sillä lailla, miten nyt siellä sitten saatiin muistiin. Te voitte muodostaa järjestöjä ja odottaa jotakin toista. Niin nyt kun niin katsotaan vielä näitä teosofian näitä logoja. Niin mitä tykkäätte? Miten suomennus eroaa alkuperäisestä englanninkielisestä tunnustekstistä? Oletteko koskaan ajatelleet sitä? On se tuo svastika aika selvemmin. Niin, joo, täällä on kyllä niin kuin laitettu siis täällä vielä siis tulee niin Hitlerit ja natsit helpommin mieleen tästä svastikasta. Täällä se on vähän sievästi niin kuin yritetty suomalaisessa tässä laittaa taustalla. Mutta sitten tässä tekstissä itsessään on hyvin mielenkiintoinen ero. Ja siis suomennoksen alkuperäisen englannin välillä. Voitko lukea, kun sitä ei näy se englanninkielinen teksti tänne? Eli täällä lukee, totuus on uskontoja korkeampi. Joo, se näkyy, mutta tuo toinen ei. Täällä lukee, there is no religion higher than truth. Elikkä mä oon suomentanut sen tuohon vielä.
Mikään osa. Elikkä englannista kun suomentaa, niin tässä lukee, ei ole olemassa korkeampaa uskontoa kuin totuus. Täällä lukee, totuus on uskontoja korkeampi. Mitä sanotte siitä erosta? Mikä siinä on? Se on hyvin mielenkiintoinen ideologinen ero. Mä en tiedä, mutta mä luulen, ettei suomalaiset teosofit ole ajatelleet tätä eroa. Mutta kielellisesti ne on hyvin mielenkiintoinen ero. Englantilaiset on asettanut uskonnot, rinnastaneet uskonnon ja totuuden. Tuo suomalainen on musta parempi. Joo, mä ajattelen ihan just kans juuri tällä lailla näin, että eli siis täällä ei ole olemassa korkeampaa uskontoa kuin totuus. Eli totuus on heille uskonto. Ja sinähän just Krishnamurti tuhosi pahan kerran. Eli jos tätä vielä ottaa tästä toisen muodon, niin tässä sanotaan tavallaan, että totuus on korkein uskonto. Mutta täällä totuus on uskontoja korkeampi. Se ei ole korkein uskonto, vaan se on korkeimpienkin uskontojen yläpuolella. Ja siinä suhteessa tämä on paljon fiksumpi, tämä suomalainen niin, tai iskulause, miksikäspä sanoisi. Ja teosofithan sitten, tämä on mielenkiintoista, miten se on jotenkin, se ilmeisesti, tämä vähän leikkaa jostain syystä pois. Tähtilehti, toinen vuosikerta, numero 7, vuonna 1929, siis suomalainen, kun Krishnamurti oli hajottanut tähtijärjestön muutamaa kuukautta aikaisemmin elokuussa. Suomalaisessa tähtilehdessä niin kirjoitetaan, siis, että se hajottaminen ei se tapahdu siksi, että järjestö olisi ollut kuollut tai sitä hajotettu, vaan siksi, että se oli liiaksi elävä. Siis suorastaan liikuttava kieltäminen niin siitä, kuinka täytyy tietysti nähdä koko elämänsä antanut teosofialle. 10 vuodet siinä monet olleet. Ja äkkiä pyyhkästään kaikki alta. Siihen ei eläin pysty eikä ihminenkään, että voisi vaan tosta luopua jostakin, johon on panostanut koko ihanteensa, elämänsä, ideologiansa. Tähden järjestön hajottamista ei ole pidettävä sen uskon tyhjiin raukeamisena, jota varten järjestö oli perustettu. Elikkä pikemminkin se on tämän tarkoituksen huippukohta. Elikkä ei ole pidettävä sen uskon tyhjiin raukeamisena. Ja Krishnamurti nimenomaan tarkoitti, että se usko on rauennut tyhjiin. Se koneisto, joka on järjestön tilalle luotu, on kokonaan toisen luontoinen. Se on yksinomaan yksilöä varten, jota vastoin ennen yksilö oli olemassa yksinomaan järjestöä varten. Eli tässä he puolustelee edelleen, miksi tämä tapahtui, tämä järjestön hajottaminen. Kuten hän, eli Krishnamurti, toistamiseen huomauttaa, jo tällä hävittämisellä te uudelleen rakennatte. Hän on hävittänyt järjestön. Meidän on luotava sen tilalle uuteen ihanteeseen perustuva yhteistoiminta. Ei muuta kuin taas sama, uusi ihanne ja taas laukkua pois totuudesta kohti uutta ihannetta, ryhmäihannetta. Ei olisi tarvinnut heidänkään paljon Krishnamurtin tekstejä käydä läpi, niin siellähän Krishnamurtihan sanoo eri lailla ihanteista, tässä nyt on yksi tapa. Mitkä tahansa ihanteet ovat vahingollisia. Ne estävät meitä tarkastelemasta tosiasioita. Ne synnyttävät pelkästään erilaisia pakenemisen muotoja. Ja yksi tapahan oli, osa teosofeistahan näki, että Krishnamurti on jäänyt luokalle. Koska se oli äärimmäisen mielenkiintoinen tapahtuma se, että se taisi olla piispa Leadbeater, jolla oli selvänäkijäkykyjä, joka löysi Krishnamurtin likaisena intialaispoikana joen varrelta leikkimästä ja näki, että siitä tulee maailmanopettaja. Ja niinhän se höykytti koko teosofinen seura sitä, kuinka kauan toisen Eurooppaan koulutti maailmanopettajaksi, kunnes se Mokoma Julikka meni tekemään sen, että se hajotti koko sen systeemin. Orvo taas siihen, niin sanon mä muistan, Orvo sanoi mulle, ja sillä hetkellä Krishnamurtista tuli maailmanopettaja.
ne penteleet oli nähneet oikein sen. Teosofinen seura ja Liipietteri oli aivan oikein nähneet, että siitä tuli maailman opettaja, mutta tavalla, jota Teosofinen seura ei voinut tajuta koskaan tietysti. Teosofinen seura odotti, että maailman opettaja ja maailman opettajan teosofinen hieno uskonto, ne ottaa sen paikan. Mutta teosofia jätettiin kunnallikallioon. Radha Jakobal, Sloss kirjoitti hyvin mielenkiintoisen kirjan. Hän asui tuolla, missä Krishnamurtikin ja tämä Rajakopali. Ja hän kertoo siinä katkeraan sävyyn, kuinka Krishnamurti kävi naisketelemässä Paksuksen Rajakopalin vaimoa. Ja tämmöistä pientä mukavaa miehistä hommaa myös. Ja tästä tarvitsee vaan ottaa se tietty katkeruussuodin pois. Niin voi sanoa, että kun mä luin tämän kirjan, niin ensimmäistä kertaa se Krishnamurtin yli-idealisoitu kuva inhimillistyi. Ja silloin se tuli mun silmissä niin uskottavammaksi, koska kuitenkin hän oli lihassa syntynyt. Ei hän ollut mikään henkinen luurano. Ja tämän kohdan mä oon tässä suomentanut. Eli tämän kirjan esiteteksti siellä takana sanoo, että Rajakopal tuo sen lihalliseksi sen ihmisen, joka oli siihen asti kuvattu vain spirituaalisena luurankona, ilman näitä inhimillisiä puolia. Eli hän kertoo meille asioita, jotka auttavat meitä lihallistamaan ihmiseksi hänet, jonka liian monet elämäkerrat ovat kuvanneet henkisenä luurankona. Ja siinä suhteessa tämä Slossin kirja on mielenkiintoinen. Mutta Krishnamurtin arvoahan se ei vähentänyt mun silmissäni yhtään, vaan teki todellisemmaksi. Krishnamurti oli tehnyt mulle jo sen tempun, että jotain äärimmäisen olennaista oli 21-vuotiaana sattunut. No, Franklin Merrill Wolf, matematiikan professori. Tässäkin on aivan yllättäen yksi amerikkalainen lähetti mulle Franklin Merrill Wolfin kirjan, ja mä muutaman viikon olin täysin uppoutunut kanssa tähän. Hän nyt omaa valaistumiskokemustaan, joka taas on aivan erilainen kuin nämä monet muut. Hän nimittäin recognition, tunnistaminen isolla R:llä, niin sitä mikä tapahtuu. Ja tässä on vähän nuorempana ja vanhempana. Hän hylkäsi matematiikan professuurinsa etsiäkseen kolmatta tietämisen tapaa, sellaista, joka ei perustu aistihavaintoihin eikä käsitteelliseen tietoon. No, Orvo Raipamaa taas on kirjoittanut yhden, joka taas löytyy mun nettisivultakin tämä. Mä olen laittanut Orvon muutamia kymmeniä artikkeleita sinne. Nehän on siis minun nähdäkseni kaikkein korkeatasoisinta kieltä, kaikkein olennaisimmista, syvimmistä teknisistä asioista, mitä alkuperäis-suomen kielellä on kirjoitettu. Ja ne löytyy siis netistä. Ja siinä kolmas tapa ajatella on seuraus, kun oivallus todistaa, että kaikki ajattelu on ymmärryksen puutteista syntyvää itsepuolustusta. Minusta se on tosi hauskasti sanottu. Ja todellinen ajatus on tajunnan tietoisuutta, jossa kaikki vastakkaisuudet ovat toistensa kaltaisia. Eli kolmas tapa ajatella sisältää tavan ja sen vastatavan. Kaikki sisältyy kolmanteen tapaan. Tämähän on ilmaisu, kolmas tapa ajatella, mutta ihan tämmöinen käsitteellisesti ihan hyvä. On vain yksi ajatus, jossa kaikki ajatukset ovat yhtä siten, että niiden ajattelija on poistunut. Eli tässähän on subjektin ja objektin samuus. Tässä on se, josta Krishnamurti puhuu. Tässä on se, josta zen-buddhismi puhuu. Ja tässä on se, mistä sadat muut puhuvat. Ja kaikki on löydettävissä netistä. Ihan samasta. Franklin Merrill Wolfin tavallisin nimitys tuolle kolmannelle tietämisen tavalle oli tietoisuus ilman objektia. Eli subjektiin ja objektiin. Ei ole enää objektia, jota subjekti silloin katsoisi.
kun taas hän nimitti tavanomaista tietoisuutta subjekti-objektitietoisuudeksi. No tässä on ihan sama käsitteellinen kuvaus siitä, mitä niin monet ja mitä tässäkin on tullut jo taas tämän Orvo-suhteen. Ja pelkällä subjekti-objektitietoisuudella ei ole mitään sielua ravitsevaa arvoa, ja viime kädessä on yhtä hyödytöntä juokseminen oravan pyörässä sellainen elämä, että kurjuutta. Ja tavanomainen materialistinen lääkäri tai psykiatri pitää sellaista elämää mielenterveyden mittana. Me katsomme sen mielen vikaisuuden huipuksi. Abstrakti todellisuus. Tämä on Merrill Wolffia. Abstraktinen kielemme on korkeimman totuuden parhain ilmaisuväline, tykkää Wolff, matematiikan professori. Ja puhdas matematiikka tarjoaa aidon tien valaistukseen, eli recognition, mutta ei esimerkiksi Russellin matematiikan periaatteet mukaan, josta on risuttu pois spirituaalinen todellisuus. Ja hän puhuu paljon matematiikan luuraamosta, jos ei ole enää sielua. No, Rudolf Steinerhan oli hyvin mielenkiintoinen, mikä tämä matematiikka hänelle näytti. Hän näki 8-vuotiaana opettajansa huoneessa geometrian kirjan. Hän sai sen lainaksi kotiin ja viikkokaupalla luki sitä aivan huumaantuneena sitä kirjaa. Ja hän sanoo siitä, tässä on taas nuorempi Steiner. Geometrian kirjan kuviot tuottivat hänelle mitä suurinta tyydytystä siksi, että hän niissä saattoi ensimmäisen kerran todeta jotain sellaista, joka ei ollut aistien synnyttämä, vaan oli ottanut muotonsa ihmisen sisäisestä elämästä. Ja sitten sen ihan hänen omin sanoin. Voida tajuta jotain kokonaan hengessä, se lahjoitti minulle sisäisen onnen. Tiedän, että juuri geometrian kautta opin ensimmäisen kerran tuntemaan onnen. Et siinä kaksi hyvin kaukana olevaa asiaa, joka tuntuisi, ettei niillä ole mitään tekemistä. Niin Steinerilla se oli portti henkiseen maailmaan, miten hän kuvaa sen omassa elämänkerrassaan. Miten se menettelee, niin, koska viimeistään pitää lopettaa? Mä alan kohta. Meillä ei ole mitään semmoista ulostusta, nyt meillä on useimmat luennot loppunut siinä 8:30 välillä, ja toki tämmöistä aiheesta toki voidaan keskustelua käynnistää, jos sinusta näin tuntuu. Ei siis, mä ajattelin, että mä oon kohta pääsemässä oikein vauhtiin siis, no niin. mutta siis me voidaan tietysti myös pitää kyllä breikkikin jossakin, mutta mä kysytään, haluaako yleisö taukoa Ökin takia tai mun takia? No jatket. Jos et halua, että jatketaan jonkun aikaa. Sitten ehkä kysymyksiä ja ajatuksia. Niin, ja joo, katsotaan, niin mä oon kuitenkin, niin tässä on, jos mä pääsisin niihin. No sitten on Hans Sütz. Tämä on taas niin tuli hänen tekstinsä tuntemaan Liffyn Foundationin kautta. Hän on siihen. Se on eräs foundation, joka harjoittelee tiedostamista eräällä hyvin mielenkiintoisella menetelmällä, ja joka oli monta vuotta Ullmanin ystävä. Ullman taas oli mun uniprofeettani, joka opetti sen uniryhmäsysteemin mulle, jota mä nyt olen 30 vuotta käyttänyt. Pitäisikö sanoa yleisöllä, että kysymys on professori Montague Ullmanista, amerikkalainen, joka on nyt rajan yli siirtynyt? Joo, kuoli 2008. Joo. Okay. Niin Hans Sütz, hän oli lääketieteen opiskelija. Hän 21-vuotiaana kirjoitti päiväkirjansa, siis näin nuorena. Hän alkoi tapahtua jotakin. Tänään torstai-yönä, tämä on siis päiväkirjan merkintä, 14. toukokuuta 1916 herätin toistuvasti kauhutilaan, johon liittyi oivallus kaiken olevaisen täydellisestä suhteellisuudesta. Ja koska se pätee myös ajatusmuotoihimme, ajattelu ikään kuin hävittää itsensä. Tässä on taas ihan selvä yhteys kolmastapa ajatella ja muuta. Ja joka saattaa osittain selittää kauhutilani, koska ajatus alkoi ikään kuin hänellä kuolla. Ja tähän mä laitoin vaan mun oman kotisivuni tunnuslausehan on, vain järki voi tulla johtopäätökseen, että järki ei riitä, siihen tarvitaan järkeä. Okei. Ja hän jatkaa. Oivalsin, että kysymykseen, mikä on ihmisen tietoisuuden persoonallisuuden olennainen luonto,
ei voida vastata lainkaan. Se ei ole vastaus kysymykseen. Suurin ahdistukseni näyttää johtuvan siitä, että havaitsin, että persoonallisuus ei perustu yhtään millekään. Että ihmissielu on vain tunteiden ja ajatusten kooste, harakanpesä kuulostaan, ja se mitä etsin niiden ulkopuolelta ei ole olemassa. Niinpä kaikki vaikuttaa äkisti vieraalta, elämä äärimmäisen käsittämättömältä. Näyttää kuin tavallisen tietoisuuden tilan vieressä olisi toisen tyyppinen tietoisuuden tila. Minusta vaikuttaa usein siltä, että on elänyt tähän asti unessa, ja että muut ihmiset elävät unitietoisuudessa, jota ei kuitenkaan voida hyljetä ilman epätoivon vaikumista. Tässä mulla on tuolla kirjoitus depersonalisaatiosta, jos tulee depersonalisaation mahdollisuus ja portti jollekin syvemmälle, kun yleensä se katsotaan kuitenkin häiriöksi. Tämä on psykiatrinen kuuluisin luokittelujärjestelmä, ja siellä on häiriöksi. Nämä on jatkuvia toistuvia kokemuksia ikään kuin ruumiin ulkopuolisena tarkkailijana, niin kuin tässä hän on ulkopuolisena tarkkailijana. Siellä on ja sitten tämä, esimerkiksi tunne unessa elämisestä. Mutta siinä säilyy todellisuuden taju. Ja siihen on suunnilleen melkein puolet jossain vaiheessa ihmisistä on jotain tällaista kokenut, ainakin jonkin verran. Ja se on tässä mielenkiintoista myöskin, että jos mä nyt vain tämän kohdan käännän toisinpäin. Hän heräsi unesta ja huomasi, että muut jatkaa unta. Tämähän on suoraan uskonnollisista teksteistä. Ja depersonalisaatiohäiriö, niin mä näen sen, että siinä elämä yrittää omasta mekaanisesta kuin unessa kävelijän kuoresta päästä pois, kun me kaikki meidän ympärillämme elämme kollektiivisessa ahdistuneessa unitietoisuudessa. Ja silloinhan tämä muuttuu täysin vastakkaiseksi. Eli silloin tämä avautuu mahdollisuudeksi, eikä patologiaksi. Äärimmäisen tuskallista tämä voi kyllä olla. Että sillä lailla se on ihan, kyllä se paikkansa sinänsä ansaitsee täällä sen aiheuttamansa tuskattakin. Siinähän on tietysti niin kaikki asteet. Jollekin se ei aiheuta mitään tuskaa. Joku pelkää koko ajan tulevansa hulluksi näiden tuntemusten kanssa. Olen tullut niin syvälle sinne, missä kaikki ajattelu lakkaa. Ei mitään tiede voi sitä sisältää. Mennään eteenpäin. Niin tossa mä näytin tolleen videot. Sitten Richard Moss niin vähän. Tän taas Timo Kyllönen löi kerran mulle käteen tämän kirjan. Mustaverhoinen, Black Butterfly. Ja mä otan siitä sen 2 taas alle minuutin pätkää tuosta Mossista. Ensinnäkin se, mitä hänelle ensin tapahtui ennen niitä perhosia. My name is Richard Moss. About 32 years ago I was practicing medicine. I was seeing a patient in the emergency room and was about to give him some medication to treat him for pain and then maybe admit him to the hospital and observe him for a while after he had just been in an auto accident. And a voice inside my head, just as we were about to give him these injections, said, "You have nothing to share with this man except love." I put my hands on his forehead and on his belly. I got blazing hot. His eyes rolled back in his head. He fell asleep. The room was so hot that one of the nurses went to try to open a window. When he woke up half an hour later, he had no pain, no signs of trauma. We sent him home. And I went home the next day thinking, what in the world was that? It's been years since that time, and I left the practice of medicine. For now 30 years I've been teaching about being really alive, deeply alive, the kind of experience that makes you know why you want to be here on this planet. Elikkä hän sen kuvasi vastaanottohuoneessa sen kokemuksen, mikä häntä rupesi kääntää. Sitten oli vielä muita
tässä, niin tässä on tuo se mustan perhosen tarina, miten se kävi. On tää. And I'm sitting in a backyard of a friend's house. She was a Jungian analyst, and she realized something very powerful was happening to me. I called her on the phone. She said, "I'll come and get you. Stay with me." And in the backyard, as this process, and I was getting quieter as I was doing this process, and the fear was subsiding. I'm sitting in a backyard of a friend's house. She was a Jungian analyst, and she realized that something very powerful was happening to me. I called her on the phone. She said, "I'll come and get you. Stay with me." And in the backyard, as this process, and I was getting quieter as I was doing this process, and the fear was subsiding a little bit. There's this black butterfly, white butterfly, dancing in the air, landing on a branch. They mate, they break off and dance in the air, and the black butterfly, the darker butterfly, lands right in the middle of my forehead. And at that moment, which is why the book's called The Black Butterfly, in that moment I became one. The inner and the outer were the same thing. It was just... Tulin yhdeksi kaiken kanssa, sisäinen ja ulkoinen olivat sama asia. Siinä on taas jälleen kerran subjektiivin ja objektiivin koko katoaminen. All love, it had never been anything but love. Richard Moss was there, only in the background as a kind of observer, aware of what was happening. And that was after that I could see energy, feel energy, had a tremendous sense of empathy with people. Whole new dimensions of awareness opened up. And the truth is, saying all that, it didn't change the fundamental part of my ego that was still insecure, competitive. Ei se muuttanut egoa. Hän sanoi niin hyvin siitä, että se oli suunnilleen näin, että enemmän kuin olen pyhä, olen persreikä. Eli I am not holy, but as holy. Se ilmaisi sen. Se, että ei siitä mikään persoonan vaikeudet niin vaan kadonneet. Hän pikkusen vielä, siis sanoi, kun hänen piti tehdä pitkään työtä oman persoonansa kanssa. I've had to work on that for a long. It didn't change the part of my ego that had been predetermined by, let's call it the patriarchal psychology of our time. It didn't let me understand what it meant, the deeper feminine quality of life, which is about nurturance and contentment and being. And I still had this urge to do. And anytime I would start to do, I'd be anxious. Anytime I would be fine. I mean, more than fine. And so my path in life has been this navigation between contraction and openness. And I know the path because I listen in my body. I mean, just the slightest contraction, and I know I should be saying something different to a friend or different to my wife or listening more carefully. And the moment I say the truth, or listen more carefully, the contraction relaxes. And that path is what I've walked. A path very much guided by my body. My body tells me when my mind is in conflict. Kehon kertoo. Tämä on myös yksi siis, mitä uniryhmissä nimenomaan, että vasta kehollinen reaktio kertoo, että uni, mitä se tahtoo kertoo, on tulossa lähelle. Ja tässäkin se ei kerro pää, vaan hänen koko kehonsa kertoo, milloin hänen mielensä on konfliktissa todellisuuden kanssa. Conflict with reality, but my mind is in conflict with what is. No, okei. Ja Tämä puhuu kanssa yhdessä toisessa paikassa tämä äskeinen Hans Sütz nimenomaan näistä nimilapuista. Siis nimilaput peittää meidän maailman niin täysin, että se tuntuu tunnetulta, vaikka se on pelkkiä nimilappuja sen varsinaisen asia ja mysteerin päällä. Mutta me ollaan niin hirveästi nimilappuihin, loputtomaan määrään nimilappuja niin kuin identifioitu, ja silloin me luullaan, että mehän tunnetaan tämä asia. Ja sitten tässä positiivisen tilan lujittaminen mantran toistamisella, joka nyt on aina ollut rajatietopiirien ja muiden harrastuksia, tai inspiratiivisilla sanoilla, se hyvinkin voi omata rauhoittavaa voimaa, mutta se ei synnytä uutta mahdollisuutta, sitä olennaista. Ja kun katsoo
positiivisen tilan lujittaminen ei synnytä uutta mahdollisuutta. Näin, että kaikki, josta aikaisempi identiteetti oli koostunut, joka teki minut, minä tässä, Orvohan nimitti sitä minäisyydeksi, sitä, jota tuntee olevansa, mutta joka on tuori, oli suhteellinen suoja universaalimpaan ja transcendenttisempaan ulottuvuuteen liukenemista vastaan. Kaikki, mitä tämä minä kokee, se oli itse luotua, minun mielentilani, fantasia, toiveet, pelot, kaikki aikaansaannokset ja aivan erityisesti korkeamman tietoisuuden etsintäni, ne olivat itse rakkauden muotoja, kaikki tapoja kieltää jumalallinen. Eli se oli korkeamman tietoisuuden etsimisestä. Nisargadatta Maharaj, yksi urutroikka, niin kuin mä sanon, jota on muuhun vaikuttanut paljon. No, tässä on oikeastaan sitä taustaa. 37-vuotiaana hän kertoi löytäneensä todellisuuden. Ramana Maharshi, joka on seuraavana, se tapahtui 17-vuotiaana, Krishnamurtille 27-vuotiaana, Carl Gustav Jungille 36-vuotiaana. Ennen lopullista oivallusta hän hylkäsi perheensä, kunnes tuli matkalle järkinsä tajuteen, ettei sellaista voi löytää, mitä ei ole koskaan kadotettukaan. Ja sitten tämä kirja, tämä on Teuvo Raskun julkaisema teos, jossa sitten tämän sähköinsinöörin nauhoituksista on tehty tämä Palvetilasi on unta, tämä kirja, joka on hyvin mielenkiintoinen. Ja tässä on muutama lausahdus. Tämä musta on hirveän hyvä. Mä näen jopa siinä hauskaa huumoria. Täydellisen peilin luonteeseen kuuluu, että ette voi nähdä sitä. Se, minkä voitte nähdä, täytyy olla tahra. Eli peili, jonka kautta me näemme kaikki, me näemme itsemme, kuvamme maailmamme, mitä se on. Mutta peiliä itseään emme näe. Mutta jos me otetaan se pois, mitä me emme näe, ei ole peiliä ja me emme näe silloin mitään. Eli se, joka ei ole mitään, on edellytys sille, joka on kaikki. Ja Osho taas sanoo täällä ihan samaa, ihan fiksusti. Kun kaikki kokemukset ovat kadonneet ja tietoisuuden peili on täysin tyhjä, pelkkä todistaja jää jäljelle, se on valaistuksen tila. Sekin, mikä on tämä todistaja ja onko sitä edes jäljellä, ja on sitten oma lukunsa. Älkää etsikö sitä tietoisuudestanne, ette löydä sitä sieltä, älkää etsikö sitä mistään, sillä mikään ei sitä sisällä. Siihen, mikä on ajatonta ja ulottumatonta, ette mitenkään pääse käsiksi. Se tekee kaiken havaittavaksi, se ajattomuus ja ulottuvuudeton tekee kaiken havaittavaksi. Se on edellytys sille, mutta se on kaiken havainnon takana. Se vain sisältää havainnon. Mieli ei voi tuntea sitä, mikä on sen takana, mutta se, joka on takana, tuntee mieleen. Kokemus kuuluu muuttumaan piiriin ja se tulee ja menee ja todellisuus ei ole mikään tapahtuma, se ei ole mikään muuttuva. Sitä ei voi kokea. Ainoastaan muuttuvaa ajassa ja paikassa olevia asioita voi kokea. Todellisuutta, valaistumista, se ei ole kokemus. Kuka olen kysymyksestä täytyy silti olla apua, sanoo kysyjä, niin, että sille ei ole vastausta tietoisuudessa ja siksi se auttaa ylittämään tietoisuuden. Eli tavallaan taas umpikujaan tuloa sille, joka pysyy rehellisenä itselleen. Mennään toi nopeammin ohitse. Joo, tämä on hyvin mielenkiintoinen, että hän sanoo luottamalla opettajaan ja noudattamalla hänen neuvojaan. Löysin todellisen olemukseni. Kuulostaa taas hyvin ristiriitaiselta. Ihminen, joka äärimmäisen puhtaasti sanoo, että kukaan ei voi mitään antaa, niin onko olemassa mikään persoonallinen säteilyvoima, joka toisessa resonanssin kautta saa heräämään jotain toisesta, jossa se on jo ihan pinnan päällä, mutta
tarvitaan enää toisen ihmisen resonanssi, jolloin se puhkee pintaan. No tavallaan. Krishnamurti, mä luin sen, jos mä en olisi nähnyt sitä tekstiä, mä en tiedä kuinka kauan olisi mennyt ennen kuin olisi napsahtanut silloin 21-vuotiaana. Eli toinen ihminen merkitsi. Se antoi sanat jollekin sille, joka musta oli selvänä olemassa, mutta johon mä en ollut löytänyt sanoja. Mun älypuoleni oli erillinen siitä. Ne ei kerrakaan löytäneet mitään yhteyttä, kunnes Krishnamurti antoi sanat ja pang, siinä se oli. Joo, no sitten on Ramana Maharshi. Kuinka voi saavuttaa valaistuksen? No sitä ei tietysti voi saavuttaa, koska se on jo saavutettu. Tarpeellisesti on vain vapautuu ajatuksesta, että ei ole sitä saavuttanut. Ja taaskin tämä tulee muun muassa Orvon teksteissä tulee hyvin ilmi. Auttaako valaistukseni muita? No tässä, eli toisesta on apua. Kyllä, ja se on paras apu, jonka voi toisille antaa. Mutta todellisuudessa ei ole olemassa noita toisia, joita autetaan, koska ei ole olemassa subjektia ja objektia. Minun maailmani olen minä itse. Ja se, mitä minä olen, sitä en tiedä. No niin, sitten mindfulness, sitähän on joka paikka täynnä, ja hänhän on fiksu kaveri, hän on pystynyt salakuljettamaan zen-buddhistista filosofiaa, mietiskelyä peräti tieteellisen lääketieteen piiriin ilman, että hän on potkastu pellolle. Se on ollut tarkkaa työtä tältä Kabat-Zinniltä. Ja se on ihan fiksu se systeemi. No ei siitä, on tuossa, oli siitä ihan pieni pätkä siitä oli. Tämä on varmaan vain joku 10 sekuntia. Meditaatiosta Kabat-Zinn mainitsee. This is the deepest misunderstanding about meditation, is that meditation is about making your mind blank, shutting off your thinking. All you'll get if you try to shut off your thinking, whether it's commentary on meditating or anything else, is a headache. Niin, siinä sitten. Ajattelit tai yritet lopettaa ajattelua, niin mihinkään et päädy siitä. Ja Walt Whitman, no tämä on ehkä semmoinen runomuoto. Walt Whitman oli myös yksi kokemus, kun mä lainasin sen kirjan silloin nuorena. Ja kun mä luin sen tekstiä, niin se humisi päällä läpi sillä lailla niin, että mä poin koko sen bussimatkan kotiin aivan toisenlaisena sellaisia. Siis kaikki jotenkin kuin laajeni valtavaksi elämisen huminaksi tämä. Ja hän itse kuvaa yhdessä runossaan. Tämä on laulu itsestäni, se on hirveän pitkä. Kuinka hänet valtasi äkkiä laajenevan rauhan tunne, joka ylittää kaiken maallisen järkeilyn. Ja sitten hän kuvaa, kuinka rajaton on jähmettyneiden hervonneiden lehtien lukumäärää, rajattomasti rusteet muurahaisia koloissa lehtien alla, rajattomasti rähmää runon keinoin. Se luo sen tunnelman niin vahvasti. Ja tämä on jo kans ihan hyvä. Tämmöinen on siellä. Vannon tietäväni, mikä on parempaa kuin parhaasta puhuminen. Tietysti se, että jättää puhumatta parhaasta. Kun ryhdyn puhumaan parhaasta, huomaan, että en pysty siihen. Kieleni kannat herkuavat, keuhkojeni palkeet tukahtuvat, minä mykistyn. Se on taas hyvin ilmaistu. Niin, ja tässä on tämä valaistuneen tuntee siitä, ettei hänellä ole mitään tunnusmerkkiä, josta hänet tuntisi. Jos siinä on, niin silloin se on joku ryhmäprosessi, silloin se on jo muuttunut uskonnolliseksi päämääräetsimiseksi, jossa oman itsen ainutkertainen yksilöllisyys ja elämä on leikattu sopivin palasiin, että mahtuu johonkin ryhmään, viiteryhmään. Tämä on mun vanha 3 vai 4 rivinen, kun tämä on runoni aikoinaan. Ensin en tiennyt, etten tiedä. Sitten tiesin, etten tiedä. Nyt en tiedä, tiedänkö, etten tiedä. Ja tämä on se, joka pätee tällä hetkellä nimenomaan.
Orvo sanoi tietysti, että totuus on kaikissa muodoissa, mutta se ei ole minkään muodon yksinoikeus, mutta se on kaikissa muodoissa. Orpo Raippamaa, henkilö, joka on mun henkinen isäni ja ihminen, joka oli parapsykologisen seuran sihteerinä hyvin pitkään ja joka oli aivan omaa luokkaansa. Kyllähän mä tahdon saada sinänsä, viimeksi mä muistan, kun mä puhuin Orvosta, niin ainakin jotkut teistä yleisöstä totesi, että löytyyhän se uskonnollinen johtaja mullekin ja oppilas seuraavaan. Mutta tietysti se ei ihan niin ollut, mutta hän oli äärimmäisen tärkeä mulle. Niin tässä on pienen pätkä, olisiko tämä minuutin tai onko tämä 1,5 jotakin. Tämä on 70-luvun alusta, jossa mä nuorena joppina, jotain 20-vuotiaana vähän puhun Orvon ja sen vaimon kanssa. Ja tämä nauha on tuolla Orvon sivulla, se löytyy kanssa, jos laittaa Orvon Raippamaa. Mä oon laittanut sen nauhoituksen sinne, se on pidempi, tässä on vaan siis ihan minuutin verran. Sitä kun pohditaan sitä, mikä on minäisyys, Orvon sanontoja, minäisyys, minus ja minä, ja sitten siihen tulee myös tämä monadi, leibnizilainen jakamaton Jumalan siru, niin tämän kaltainen. Onko mä sitä koskaan millään muulla sanoilla sanottuna ymmärtää? En ole sisään sanoit itse. Tänä iltana sinä puhuit jotakin. Minä en muista mistä tässä oli kysymys. Ja minä sanoin nyt sinusta, sinulla puhuu sinun minä, eikä minäisyys. Eikä myös korkeampi minäkään silloin, vaan sinusta puhuu korkeampi minä silloin. Nyt on taas korkeampi. Ei, mutta siis kun on minäisyys minä ja niin pelkille minuus. Näs nyt. Jollakin lailla ymmärrän minä ja minuuden, ei minä ja minäisyyden, mutta se just se siis minuus. Minuus on sovjetti, ei se ole mitään muuta kuin se alkuyksikkö, se on monadi. Se on se, että sinä olet eräs yksikkö, sinä et ole mikään kollektiivinen massatuote, vaan sinä olet eräs yksikkö kaikkien yksikköjen joukossa. Se, mikä erottaa meidät toinen toisistamme, että me ei olla kollektiivisia jumalia, vaan me olemme yksikköjä jumaluudessa. Ja Jumala ei ole missään muuta kuin sinussa ja minussa ja monadissa. Se sen kautta uskoo tietämään itsestään. Se sen kautta, meidän minäisyyden kautta, avaa korkeamman minä-tietoisuuden vajuntaa. Nyt sinulle kyllä ääni kuuluu, mutta ei kuulu silloin, kun sinä huudat omia höpötyksiä. Älä riitele mun kanssa. Se on se monadi kanssa. Tämä ääni on monadi kanssa. Tota ruoan oikein sydämen avoin. Saata tulee saatana riitele mulle. No, monadi kanssa. Niin, tuo oli joskus kauan sitten. Siinä oli varmaan se vaimonsa Hannele Raippamaa. Oli vaimo Hannele Raippamaa siinä vieressä ja Orvo väliin servustui, että minä olen silloin 40 vuotta saarnannut näitä asioita siellä, että niin koskaan ymmärtänyt. Pitäisi niitä nyt suusta kiinni. Ja Orvon valaistumiskokemus. Orvo ensimmäinen minän katoaminen sattui hänen istustellessaan joskus murrosikäisenä liikkuvan junan portailla maiseman edistessä ohitte. Niin silloin kun vielä voi sellaista niin tehdä, hän istui ja piti niin kaiteesta kiinni. Ja sitten hän katosi. No, mä kyselin häneltä innokkaasti, että no mitä siinä oikein tapahtuu? Niin Orvo sanoi, kun minä voisin sen tietää, että kuin minä voisin sen tietää, kun minä olin poissa. Sanoi hän ja jatkoi, että silti hän tiesi, että elämän tärkein asia siinä oli, mutta ei hän voinut käsittää, miten hän tiesi, eikä hän sillä hetkellä tiennyt, hän tiesi vasta jälkeenpäin. Ja Orvohan tästä ja monesta muusta asiasta sanoi tästäkin, että se vilkuttaa nollaa, kun ei käsitä yhtään. Tai niin, tuossa vilkuttaa nollaa se olikin. Niin kuin yleensä, joiden käsittämiseen ei mikään riitä. Ja tuota ilmaisua hän käytti joskus myös humoristisessa mielessä.
Jaa, juu, tässä on yksi tämä. Tämä on ihan oma vielä lukunsa tästä. On tämä, mennään nyt samaan lohtiin loppuun asti. Ajatusärsykkeitä tuntemattomuuden havaitsemiseksi. No tietysti, tämä on vaan ihan pieni lista. Maailman selitysten loputon erilaisuus. Eli silloin se heti kertoo, että joku on paljon laajempi, koska niin satojen vuosien, tuhansien aikana aina tulee lisää. Me tiedetään eläinkunnan tajuntamuodot, jokaisella on erilainen maailma. Ne ei tiedä toisesta maailmasta muuta kuin hyvin, hyvin kapeita sektoreita. No samalla lailla on ihmiseläimellä oma maailma. Hän tietää sen, mitä hänen fyysinen rakenteensa näyttää maailmasta, eli eihän se maailma ole se, mitä me koetaan. Ja sitten keskushermoston sairauksien seuraukset, te olette varmasti kaikki lukenut just neurologisia tarinoita, kun joku aivos muuttuu, millä tavalla ihmisen tajunta muuttuu aivan kummalliseksi. No se on jos heti suora viite, että ei ole objektiivista maailmaa, on vain tajunta ja sen muutoksien mukana koko maailma muuttuu. Se on siis neurologisia mielenkiintoisia kertomuksia löytyy kaikkialla. Unet on tietysti se, joka kertoo siitä, no siihen mä emme omalta osaltaan. Ydinfysiikan materia on hyvin mielenkiintoinen, koska jos yksi ihminen muutetaan, yksi 80 kilon ihminen kokonaan materiaksi, niin se vastaa noin 120 000 Hiroshiman atomipommia. Yksi ainut ihminen. Eli me olemme hyvin mielenkiintoisia energiapakkauksia, että siinä on ihan uusi ulottuvuus, jos sanotaan vaikka aviosiipalle, nyt sulkii tai mä räjähdän. Että siis on käsittämätön, jo tämä on siis semmoinen ihmeellinen ihme tämä koko juttu. Ja tämä nyt on niin monin tavoin todistettu, että se on näin. Aika ja avaruus, no mä en sit sen enempää. Mutta tässä, mä pysähdyn tähän jonkun verran, koska tämä on se, minkä mä näytin silloin viimeksikin, ja tämä on se tietty, että mä kyselen vähän teiltä. Eli kysymys kuuluu, mikä on tarkkailija itseään, mikä ulkomaailmaa, jota tarkkailija havainnoi? Missä menee ulkomaailman ja tarkkailijan raja? Ja missä se raja tulee vastaan? Eli mä piirrän vielä tähän. Ihminen katsoo nuolta. Nuoli, kuten me tiedämme, heijastuu silmäpohjaan ylösalaisin. Ja sieltä näköhermot muuttaa sen sähköimpulsseiksi, jotka lähtee kohti takaraivoa. Takaraivollahan on näkökeskuksethan on takaraivolla. Siellä tapahtuu jotakin, jonka tuloksena me näemme. Nyt on kyse, missä on ulkomaailma ja missä kohtaa on minä, joka havaitsin tätä ulkomaailmaa. Onko teillä minkälaisia? Ei ole mitään rajaa, kaikki on yhtä. No ei, no miten se... Helppo. Hän on nuori. Niin, miten se sen perustelisi? Onko se vaan on? Voiko mitään perustella, mutta niin, tämmöinen se vaan näyttää olevan. Helppo vastaus olisi se nahkapussin ulkoreuna, joka on se sarveiskalvon ulkoreuna. Sen sisäpuolella olen minä. Niin, tämä on aika jännä tämä tai tämä, koska useimmitenhan meistä tuntuu, että se on nahkapussin ulkoreuna, joka on siis, että siitä alkaa minä. Mutta taas toisaalta kun ajatellaan, kun mehän nähdään jo lääkärin rakolampullakin, kun me katsotaan, niin mehän nähdään ihan suoraan silmän pohjaan ja että sinne tulee se kuva ylös alaisin, niin että sitä jotkut katsoo vielä ulkomaailmaksi, mutta täältä se menee hankalaksi, koska täällähän se nyt on vielä, se on jo ylösalaisin ja se on jo vääntynyt siellä silmäpohjassa, mutta se kuitenkin jo vielä muistuttaa nuolta. Mutta täällähän se siis niin menee pelkkiä sähkövirtoja. Ja eli se havainto ulkomaailmasta on sähkövirtoja. Eli mehän emme millään voi nähdä näkökeskuksissa tätä
sehän on kadonnut jo silmän pohjaan. Sieltä lähtee pelkkiä sähkövirtoja. Eli me emme näe nuolta, vaan me näemme sähkövirtoja. No, mutta kun täällä on niin kummallinen prosessi, niin ei me varmaan näe sitäkään, vaan sähkövirrat, tiedätkö, miksi ne muuttuu täällä. Elikkä siis tämä ei tarvitse mitään suoraa mystistä kokemusta, vaan tarvitsee pikkusen ajattelua tossa. Eikä jätä ajattelua veltosti kesken ja sano, että älä niin puhu perhana, että tossa on toi ja juokse seinää päin, niin kyllä tiedät, että siinä on sulle objekti, subjekti. Nämä on hyvin helppoja nämä tämmöiset ratkaisut. Mutta kun rupeatte ajattelemaan, niin mitä tästä seuraa? Siitä seuraa se, että kun me tajuamme, että objektiivista maailmaa ei ole, niin sillä voi olla hyvin tärkeät ja hedelmälliset seuraukset meidän ihmissuhteisiin. Kun me ollaan todella tajuttu tämä, että tämähän on näin, me emme tiedä, niin silloin, jos me otamme siitä vaarin, niin silloin me ei heti ruveta sanoa toiselle, että sä oot väärässä. Me ei heti ruveta sanoa toiselle, että eikö sä nyt tätä tajua, että totta kai se asia on näin. Sellaista sanoo taas vaan ihan primitiivinen ihminen. Mä oon moneen kertaan ilmaissut oman epävarmuuteni näiden kurujen puheessa, koska luokituksista on ollut yhä enemmän pakko luopua vuosien mittaan. Ja silloin, kun me tajutaan, ettei me tajuta, mikä se on se ulkomaailma, me aletaan parhaassa tapauksessa kuuntelemaan tarkemmin, kuuntelemaan myös toisia ihmisiä. Koska kuitenkin tämä prosessin tuotosta on toinen ihminen, siis, elikkä minähän en näe teitä, vaan mä näen itseni, se prosessi, mitä mussa on. Ja mä oon aivan samalla itselleni tuntematon. Tämähän on havainto minusta, ei tää ole minä, jonka mä näen. Tää on havainto jostain kappaleesta nimeltä Markku ja havainto puolesta havainto. Havainto havaintojen joukossa. Se, joka havaitsee, sitä en tiedä mikä on, mutta sen tiedän, että te olette kaikki, minä ja minä olen te kaikki ja en tiedä mikä se on. Te, jotta ei ruvettaisi hupsuttelemaan, niin enhän minä ole sinä. Ja siis kun puhutaan järjen kieltä, siis arkikieltä, sinä olet sinä ja minä olen minä. Mutta se ei ole silti näin. Tähdet ja kaukaisuuden kokemus tähdistä, se on minä. Ilman sitä tiettyä rakennetta mä en pystyisi näkemään. Ja mähän en näe tähtiä eikä muita, vaan mä näen jotain muuta. Ja ne näyttävät tähdiltä, mutta mitä ne todellisuudessa on, se on jotain paljon ihmeellisempää ja paljon rajattomampaa. Ja taas, kun te katsotte mua, ette te voi mua nähdä, te näette oman tuotoksenne, omat sähkövirtanne, jotka teidän aivoissa kulkee. Asiat tekee vielä mutkikkaammaksi se, että sitä voi näillä sähkömagneettisilla laskelmilla selittää, jotka ovat erittäin hyviä teorioita, vaan siellä tapahtuu synapseilla aina se tietty kemiallinen reaktio, joka välittää sen sähkön. Aivan. Niin, tämäkin on äärimmäinen yksinkertaisuus vielä, koska se mikä siellä tapahtuu on ilmeisesti noin 1 miljoona kertaa monimutkaisempaa. Juuri tämä todella, että synapsien yli menee kemiallisia aineita, jotka taas määrää, miten se menee seuraavassa eteenpäin. Elikkä, niin, mutta että tämä on siis tämä, joka tuntuu järjettömältä teoreettiselta ajatukselta, jos vähän tarkemmin katsotaan, ja jos te ymmärrätte tämän, niin te olette vähän varovaisempi kanssaihmisen suhteen sanomaan, että mä oon oikeassa, sä oot väärässä. Jokainen meistä näkee jotain sellaista, mitä toinen ei näe. Mitä? Niin tuossa on myös ajallinen pointti, että me eletään niin kuin aina menneisyydessä, koska sehän kestää aikaa ennen kuin nuo impulsit menee perille, me ollaan prosessoitu se. Niin juu, se on joku 1/10 sekuntia, mikä yleensä pystyy niin havaitsemaan. Ja toisaaltahan tässä tietysti mun mieliteemani on se, että me eletään menneisyydessä, mutta kun oikein tarkkaan ajatellaan, niin mehän ei eletä menneisyydessä eikä tulevaisuudessa, vaan me eletään nykyhetkessä, joka on täysin väärin, koska eihän nykyhetki ole mikään hetki. Koska hetki on aikaa, hetki alkaa ja hetki loppuu. Ja kun me ajatellaan, niin eihän nykyhetkessä ole
aikaa, koska silloin siinä olisi menneisyys ja tulevaisuus, ja me tiedetään, että menneisyys ja tulevaisuus ole olemassa todellisuudessa. Todellisuudessa on vain nykyhetki, ja nykyhetki on äärettömän pieni, koska muutenhan se olisi hetki, jos olisi jo historiaa mukana ja tulevaisuus. Siispä nykyhetki on ajaton. Se on hyvin yksinkertainen asia. Me elämme koko ajan ajattomuudessa ja tuntemattomuudessa. Markku, mulla oli hyvin lähellä, mutta huomasin jo, että veit melkein osa mun kysymystä, kun sinä puhuttiin jotain. Mä melkein unohdin, että siinä lopussa oli kuitenkin, niin kun, jos ajatellaan maailmankaikkeutta, eri ulottuvuuksiakin ja ajattomuutta, niin maailmankaikkeutta voisi tarkastella myöskin moniulotteisena yhtä lailla ihmistäkin, että miten se sitten tapahtuu. Parapsykologia yrittänyt sitä työtä tehdä, mutta meillä ei ole semmoista tietokoneohjelmaa, että mä voisin kuvata sinulta itteni tai teitä moniulotteisena, kun surkea kirjalaite yrittää vähän mennä sinne päin, mutta siihenkin on oma kritiikkinsä sitten, mitä se kuvaa ja mittaa. Että tämä tulee entistä mutkikkaammaksi, jos tuossa sitä tarkkailijakysymystäkin mietitään, että ruvetaan miettimään sitten vielä ulottuvuutta, jos tarkkailijakin voidaan ajatella eri ulottuvuuksien, että se ei ole enää yksi ongelma, vaan se voi olla hyvin moniulotteinen ongelmaketju, tai ehkä se ole ongelma, se on sisäilmailuksen jälkeen tajuttavissa kylläkin, että näin se varmaan, sitäkin näinkin voi katsoa, mutta yhtä hyvin se sama, mikä pätee monen maailman teorioon, meni Wörtzelin monen maailman teoriaan, mistä voisi Laurikan Dragonan puhua, niin voisi myöskin ajatella ihmistäkin monen ulottuvuuden tämmöisenä teoriana, mutta se on varmaan semmoinen hyvin epäkypsä lausahdus, että sitä on vaikea olla toistaan. Niin, ja sisko myös puhuu, mutta ainakaan rinnakkaisulottuvuuksista. Mutta se jos ajattelee, että jos niin palaan tietoismielessä arkeen takaisin, niin järjellähän, meikäiset järjellä on kaksi isoa päätehtävää. Toinen on se, että vain järki voi tulla itsensä rajalle, eikä jää veltosti puoliväliin ja kuvittele, että järjellä, sen etenemällä ratkaistaan tämä elämän rajattomuuden mysteeri. Ja sittenhän järjellä on kaikki ne muut. Että siis jokapäiväisen elämän kaikki ongelmat, ja kun me järkeä käytetään, niin järkehän on loistava apuneuvo. Ainoastaan mä olen vetänyt niin hyvin kuin mä olen voinut kaikelta kuvitelmalta, että järjellä pääsee sinne, minne järki ei ulotu. Mutta järki omalla alueellaan, mehän oltaisiin huolissa ja pedot meidät olisi syöneet, jos ei meillä olisi ollut järkeä. Eli siinä suhteessa järki olkoon omalla alueellaan todella ja äärimmäisen olennainen ja tärkeä. Ja järjen ja intuition yhteistyöstä, joka loistavin yhteistyö, mitä mä oon nähnyt, on Ormo Raipamaa. Hänen järkensä ja intuitionsa oli ainoa, siis todella tasapainossa, mitä mä oon nähnyt. Ne ei kumpikaan ei kahlinneet toistaan, vaan loistavassa yhteistyössä pelasivat keskenään. Saanko vilahtaa sen laajennuksen? Orvohan oli ammatiltaan taiteilija. Joo. Ja nykyään tiedetään, että taiteilijoiden oikea aivopoisko on erittäin aktiivinen ja tavallisella ihmisellä vasen on näissä se voimakkaampi. Että tämä antoi jo varmaan hänelle erityisen mahdollisuuden lähtökohdalta tajuta. Ja hän sen takia, että hän oli jo pienenä, mitä hän oli, siis nehän on viehättäviä tarinoita, joita niin Orvon katkenneesta jalasta ja muuta, mutta niin siihen ei varmaan mennä. Oliko tuossa jotain Orvosta vielä muutama lause? No joo, nämä oikeastaan voi mennä. Se on niin, että mä menen kokonaan ohi. Ne kaikki ne toistavat vain omalta alueeltaan sitä. Mä menen tuonkin ohitse. Siellä on ehkä... Niin no joo, nämä on... Siis tässä on tää Orvon. Tämä, mikä ehkä nyt on vähän selvempää, miksi ei mitään mahdollista on ainoa oikea ja ainoa pätevä mahdollisuus. Eli ainoa mahdollisuus on nähdä täydellinen muuttuja, eli mahdottomuus. Tuli liikuntarajoittajia. Mitä? Hän on avasi oven, kun liikuntarajoittaja. Hän tuli ilmeisesti joku hakemaan autoa.
Juu, eli okei, tässä on nyt, eli mahdottomuus on ja pysyy mahdottomana, mutta sen havaitseminen on mahdollista. Tätähän me ollaan pyöritelty, mennään tästäkin. Eli mahdottomuuden näkemisessä on todellakin ainoa mahdollisuus. Ja Orvo nyt kysytään, mitä tuo viimeisin mahdollisuus edellyttää. On selvää, että se lähinnä edellyttää ei mitään kannanottamista. Siinä kuolee ensimmäisenä kysymys, mitä mun täytyy tehdä tai jättää tekemättä. Sitä kysymystä ei säilytä se, joka haluaa mennä eteenpäin. Minäisyys, tämähän on se siis, että mitä me tunnetaan olevamme. Sen vapautuminen tapahtuu joko asteittain tai äkillisen oivalluksen avulla. Mutta molemmissa tapauksissa se on tulos jostain sellaisesta, jota menetelmien avulla ei voi saavuttaa. Ja koska se sitten tapahtuu? Se tapahtuu sillä, että ihmisen kokemuspohja määrää sen hetken, jolloin se tapahtuu. Ja kuitenkin se hetki on aina läsnä, sillä kokemuskehitys ei ole mitään muuta kuin, tämä musta on hyvin sanottu, vaikeuksien vaihteluja minäisyyden antautumiseksi. Eli kun se vihdoin antautuu, Yrjö Kallinen voisi sanoa sen sillä vanhalla vertauksella, että kiipesin ylös portaita, yritin tavoittaa Jumalaa, kunnes vihdoin väsyin, irrotin otteeni ja koin, kuinka Jumalaa pudotaan. Eli se on, hetki on aina läsnä ja se on vaan sitten ihan, että kuinka kauan sählää kaikessa muussa ja toteaa, että se olisi kaikki ollut jo aikaisemmin. Mutta jos ei olisi sählänyt kaikessa muussa, niin ei olisi ehkä koskaan todennutkaan, että se kaikki muu oli turhaa. Kato, se loppuu. Onko kysymyksiä? Kaikki on saanut toivottavasti Glögiässä takavuodessa oli tai ehkä vieläkin on. Jos on kysymyksiä ja kommentteja, niin siitä sitten vaan suoraan maakuuttelu mieleen. Ei kai tässä muuta, se on ihminen aikamoinen haaste itselleenkin ja on aika vaikea saada tätä itseoivalluksen eli 70-luokkaa puhuja, mutta toisaalta se on helppoa, se on ehkä liian helppoakin, koska meidän persoonallinen ego on niin paljon kaikesta muussa kiinni, että minulla on aina kiire ja tämän tapaista elämäntyyliä täällä on. Niin, se just, että se on liian helppoa, se on kyllä jännä, se on siis niin, kuinka kauan se vei, että se tuli eläväksi, että se on liian helppoa. Se on se, aina lähdetään liian monimutkaisesta liikkeelle. Nyt kun eletään vielä informaatioyhteiskunnassa, siinä on varmaan etuja ja haittoja. Ihmiset on kaikkien informaatiotekniikan kanssa tekemissä, on tietokoneita, viruksia ja kaikkea, mitkä sitoo meidät, mutta toisaalta sieltä voi löytää helmiäkin, jos käyttää oikeaa seulaa, eli erotuskykyä. Muuten sortuu sitten taas siihen samaan persoonallisten ekojen harhasinfoniaan. Tässä tuli niin monia ajatuksia ja ideoita, että tästä saatte varmaan kehittämisen aihetta vielä ensi vuodeskin, ettei ihan yhdessä illassa valaistutaan. Tietysti se olisi hienoa, että valaistutaan, toivottavasti valaistutaan, ettei sitä voi mennä tietää. Minäkään en tiedä, mitä teissä tapahtuu ja toivottavasti tiedän jotain, mitä itsessäni tapahtuu. Niin, eli mikä voisi olla myös mun motiivi, se, ettei turhaan ihan simppeleitä, selkeitä harhateitä kulkisi. Sitä, mihin päin pitää mennä, siihenhän ei ole vastausta, mutta siihen voi olla vastaus ja luento, mitkä on kuitenkin ihan turhaa. Mahdollisesti sitä kautta niin oma fiilis sanoo kans jotakin silloin teistä, eli teissä siitä, eikä hukkaa aikaa kaikkeen turhaa. Edes mikä oli hirveän mielenkiintoinen, kun nuo valaistustavat tai heidän elämän pohjansa oli hirveän erilainen. Ja sieltä tuli hyvin erilaisia kokemuksia tavallaan, että se ehkä antaa niin kuin toivoa meille kaikille, että jokainen voi omalla tielläänkin valaistua, että heillä oli hyvin erilainen elämä, niin kuin siinä huomattiin, että ja sen takia he puhuvat eri sanoillakin ja varmasti samasta asiasta eri tavoin, luulekseni, uskoakseni. Niin, minusta on semmoisen lauseen, että niin henkisen valaistumiseen liittyen tai vastaaviin, että se ei ole niinkään oppimista learning, vaan se on niin kuin unlearning.
etäoppimista. Ja niin vallankin silloin uniryhmissä on koko ajan, koska siellä käytännössä harjoitellaan poisoppimista, ettei sinne raahaa kenenkään uniautoriteetin mitään kuvia. Siellä se niin kuin käytännössä on sopiva harjoituskenttä juuri siihen, jossa antaudutaan vain sille unelle sillä hetkellä, raahaamatta ketään autoriteetteja siihen. Ja tämähän on sehän sinun on hienoa, että ei tarvitse tehdä mitään. Mitä enemmän se alkaa valjeta, että oppimisella ja kumulaatiolla, niin tietojen keräämisellä, tämä asia ei ratkea. Monet muut käytännön asiat kyllä ratkee, niitähän kannattaa miettiä. Mutta tämä asia ei ratkea, ja kun se alkaa kuultaa läpi sisältä käsin, niin silloin se itsekseen tietysti alkaa pienentyä. Se hakeminen ja tuskainen poukkoilu ja kurujen etsiminen ja mikä liike olisi paras, koska ne ei ole mikään. Eli se on niin helppo, että kaikki lähtee itsekseen käymään. Ei tarvitse muuta kuin, Orvo puhuu usein sanasta, mitään muuta ei tarvitse kuin totuudellisuutta. Sitä horjahtelee pitkin ojia, kun yrittää sitä niin tietä mennä siinä keskellä. Mutta totuudellisen ihmisen, vaikka se lapsellisuuksissaankin aina kaikenlaisiin ideologioihin jäisi kiinni, jos se on totuudellinen, niin kyllä sen sielu vetää sen taas uudelleen irti. Ja siinä suhteessa parapsykologinen seura on yksi niitä paikkoja, jotka Orvolla oli just merkityksellisiä siinä, että täällä saa käyttää sekä järkeä että intuitiota. Ja paikkanahan tämä on sen kaltainen, joka on etsijöille, jotka tulee, on hetken ja menee, kun ovat saaneet ja nähneet sen, mitä rajatietokulttuurilla on tarjota. Siellä on tarjota vain tiettyjä asioita, ajatuksia, fiiliksiä, ja sitten se alkaa hyvin äkkiä toistaa itseään, silloin aika lähteä. Mä oon tänne jumittunut näin mä kyllä pysyvästi. 50 vuotta mä oon jo ollut parapsykologiassa. Mutta tuleeko mitään ajatuksia, kysymyksiä, kommentteja vielä? Jos ei, niin sitten kiitetään Markkoa ja taputus päälle. Hienoa kuulla tällainen näkemys, koska ihmiset usein on varautunut valastukseen vähän eri sanoilla, mutta on syytä miettiä, koska tämä on jostain syystä sen verran laaja ja myös yksinkertainen juttu. Eikä niinkin yksinkertainen meidän tajutaan koulutettu kauhean mutkikkaaseen ajattelutapaan koulussa, yliopistoissa ja ties missä. Semmoista kaikkea. Sitten haluan kiittää kaikkia kuluneesta vuodesta ja kiitän myöskin mökintarjoulun järjestäjiä. Kiitän kaikki, mitä on ollut tässä organisoinnissa mukana ja johtokuntaa. Ja toivotan myöskin hyvää uutta vuotta ja joulua kaikille ja entistä parempaa uutta vuotta parapsykologisen seuraavan ihmisen täällä kävijöille ja rajatieton ystäville.